Hyvää iltaa ja tervetuloa Poliisi-TV:n seuraan. Ei tarvitse muuttaa Big Brother-taloon joutuakseen valvontakameroiden ristituleen. Kaupungilla kulkeminen riittää. Valvontakamerat ovat tärkeä apu rikosten selvittelyssä, mutta liian usein poliisi joutuu toteamaan, ettei kuvan laatu ole tarpeeksi hyvä. Rikolliset osaavat myös välttää linssin eteen joutumisen valvotuilla alueilla. Moni rikos selviäisi, jos valvontakamerat hoidettaisiin asianmukaiseen kuntoon edes siellä, missä niitä jo on. Ja seuraavaksi näytämme teille jälleen hyvää turvakameran taltioimaa materiaalia. Joskus tapahtumista löytyy valvontakameran nauhalta vasta pitkän ajan kuluttua oikea tekijästä on olemassa valvontakameran tallentamat kuvat. Poliisi-TV on vuosien varrella näyttänyt mahtavan määrän valvontakameran kuvia. Näidenkin kuvien avulla tekijöitä on etsitty, mutta ei löydetty. Paremmalla kuvanlaadulla tilanne olisi ehkä toinen. No kyllähän se ongelma liittyy hyvin pitkälle siihen tekniikkaan, eli erilaisia formaatteja on lukematon määrä, pitäisi olla yhteensopivia laitteita, on väärää tekniikkaa väärässä paikassa. Ja sitten jos ne on asennettu oikein, niin saattaa olla, että ne juuri sillä hetkellä ei olekaan ne olleet päällä. Meillä on valvontakameran kuvaa, mutta siitä valvontakameran kuvasta ei ole hyötyä. Eli se kuvaa vaikka oikeaa aluettakin, oikeaan aikaan. Mutta se kuvaa sitä niin, että sitä ei saa millään konstilla näkymään, mitä siellä tapahtuu. Valvontakameroiden määrää ei tiedetä, sillä kuka tahansa voi kameran hankkia. Suomessa ei ole yleislakia videovalvonnasta, mutta kuvaamista ohjaavat muun muassa yksityisyyden suojaa ja henkilötietoja koskevat lait sekä säännökset salakatselusta ja kuuntelusta. Poliisille valvontakamera on tärkeä työväline, mutta voiko se korvata poliisin tai vartijan kokonaan? No pelkästään valvontakameroiden kuvien avulla ei ratkea yksikään rikos, se on ihan varma juttu. Koska sitä kuvaa täytyy käsitellä, se täytyy saada semmoiseen muotoon, että sitä pystytään katsoa. Se ihminen täytyy joka tapauksessa tunnistaa, joka siinä kuvassa on. Kameroilla voidaan myös ennaltaehkäistä rikollisuutta. Hyvinkään kaupunki kuuluu edelläkävijöiden joukkoon asukkaidensa ja työntekijöidensä turvallisuudesta huolehtimisessa. Kaupungin kiinteistöjä valvoo peräti 300 kameraa. Ensivaikutelma on se, että kun kyltit ja kamerat tulee, niin alue on tyystin rauhallinen. Seinien tuhrimiset ja tällaiset, niin ne on vähentynyt. Noin 170 Hyvinkään kameroista kuuluu uuteen IP-kamerajärjestelmään, jota hallitaan kaupungin talolta. Ja yksi asia, mikä minusta on erittäin tärkeä, on se, että tämä on keskitetty järjestelmä, eli tallentimet sijaitsee jossain muualla kuin näissä etäkohteissa. Esimerkiksi jos joku porukka polttaa päiväkodin, niin tallenteet ja nämä eivät tuhoudu palon mukana. Kuvia pystyy katselemaan koska vain miltä tahansa kaupungin tietokoneverkkoon kuuluvalta koneelta. Käyttäjäoikeuksia myönnetään vain kunkin henkilön omalle vastuualueelle. Myös poliisilla on käyttöoikeudet. Järjestelmä helpottaa huomattavasti kuvien saatavuutta, mutta yksi ratkaiseva tekijä käytännön työssä onkin kuvien laatu. No niin, katsotaan nyt saadaanko näitä auki näillä meidän laitteilla. Mennään tonne noin ja pikkukuvia nyt on ainakin noin, mutta miltä se näyttää, kun avataan isommaksi. No tässähän nyt näyttää siltä, että tästä voisi jopa ihmisen tunnistaa. Toimistomurto jo selviää näistä kuvista. Mutta koska mä en ole tekniikan asiantuntija, niin mä en voi lähteä neuvomaan muuta kuin mä niin kuin itse joudun niitä katsomaan ja sitten turhautumaan siitä, kun mä tiedän, että tossa se tapahtuu, eikä sitä pysty siitä selvittämään, niin siltä tulee vaan se yhteisvaikutus, että hei haloo, kun te olette kerran satsannut tuhansia ja tuhansia, niin olisitte vaatinut siltä myyjältä, että siitä on teille jotakin hyötyä. Kamerat voivat lisätä turvallisuuden tunnetta, mutta toisaalta niiden läsnäolo voi herättää kysymyksen siitä, pystymmekö enää elämään ilman jatkuvaa valvontaa. Tämä on taas asennekysymys, että ollaanko me valvoman silmän alla. Sitähän me ollaan joka tapauksessa. Nythän on kysymys vaan siitä, että kuinka sitä valvontaa suoritetaan. Jos kerran valvontaa suoritetaan, niin sitä pitäisi suorittaa teknisesti semmoisilla laitteilla, että siitä on enemmän hyötyä kuin haittaa. Eikä jäisi silloin epäselvää, että mihinkä tarkoitukseen niitä on käytetty.